No niin, sitten kuule kello viedä sut kesäaikahan. Mitä? En minä halua mitään kesäaikahan. Mä haluan olla talviajas, kun siellä on vielä niin paljon lunta. Etkä varmahan vie mihinkään kesää mua. Kyllä se nyt on vaan kuule niin, että kun EU on päätetty, että mä katson saakka mä täältä sun viisaria siirrettyä. Oh, tuosta. Meneekö se oikeaan suuntaan? Katsotaan. Ei, sehän meni kuule Ruotsin aikaa. Nyt pitää panna uudestaan. Lopeta jo se räpläminen. Kyllä mä haluan olla talves niin kauan kuin siellä on lunta. No niin, oksanen muka tyytyväinen. Ei, tämähän on vieläkin ihan talviajas. No aina se olla siinä. En minä piittää mistään kesäajasta. Kyllä se nyt vaan on niin, että nyt mä käännetään sitten kuule. Vielä tuonne päin. Kato, kun tämä on väärinpäin, ei oikein ymmärrä noista numeroa. Niin muka tyytyväinen, kun mä oon kesäajas ja mä täällä on niin kylmä. No niin, siinä sitten kiltisti oot puoli vuotta taas. Sitten väännetään syksyllä sut taas tuon Ruotsin aikaan. Siinäpä sitten vääntelet. Tik-tak.